Loistavasti leffassa on ihan älyttömän hyvää dialogia. Erittäin arvostettu muusikko, säveltäjä Gösta Sundqvist kuoli muutama viikko sitten sydänkohtaukseen kotonaan. Tässä on Top 40 tribuutti Göstan muistolle. Kotikaupungin katu oli hiekkainen tie, siinä Anglia katolleen kääntyi. Leaving the Leavings-yhtyeen ehdoton johtohahmo, josta Sundqvist oli päättäväinen oman tiensä kulkija, jonka kädenjäljen tunnisti aina, teki hän mitä tahansa. Lähtee! Vaikka hänen laajan tuotantonsa sävelistä löytyi tuttuja piirteitä ja kaikuja hänen omista suosikeistaan, oli sointi aina jääräpäisen jostamainen Leavings soundi. On meillä stereot, televisio, mikrofo, uuni ja videonauhuri. Sanoitukset kumpusivat yleissivistyneen, väsymättömän ympäristön tarkkailijan omista ja lainatuista keskusteluista ja muodostivat melkein poikkeuksetta tarinan, valmiin käsikirjoituksen lyhyt elokuvaan. Kuulijan oman pään tehtäväksi jäi kuvitus. Laulujen harkittu toteutus ja sovitus tekivät riisuttuina jopa latteilta tuntuneista sointukuluista parhaimmillaan pieniä mestarillisia pop-sinfonioita. Joillekin nämä mun laulut ehkä tuo lohtua, joillekin jumalatonta päänsärkiä. Josta piti itseään tuottajana, ei muusikkona tai toimittajana, ja johti tuota kaikkea tuottamistaan lempeän diktaattorin ottein. Armeijan kurja järjestys oli lähellä sydäntä ja noita oppeja sopi soveltaa siviilielämäänkin. Kaikki jutut, missä mä oon mukana, niin mä oon se napakymppi tai se satanan pomomies. Se on jumalattoman raskasta. Kato kai sit ympyrän takaa! Kaiken takana kuitenkin kummitteli aina elämä. Sen hölmöys, hassuus ja arvaamattomuus. Pitkän aikaa tärkein asia Göstan maailmassa oli jalkapallo. Jopa ammatiksi asti ajatellun jalkapallovalmentamisen jäätyä aikaa jäi enemmän radio-ohjelmien teolle ja musiikille, harrastuksille, jotka eivät tuntuneet työltä, vaikka leivän toivatkin. Gösta Sundqvistin poismeno jätti suomalaiseen kevyen musiikkiin ja radiovihteeseen aukon, jonka suuruutta ei pysty käsittämään. Sitä aukkoa ei kukaan pysty täyttämään, mutta laulut elävät. Ristiäispiera vielä hämmästyy, kun nimeksi lapselle ei kelvannut sittenkään se pikku myy. Siitä tulikin Laura, Jenna, Elinora, Aleksandra, Jurvanen. Lienee useampi etunimi Turvasen, pienen ihmisen. Koko nimi on Laura, Jenna, Elinora, Aleksandra, Kamilla. Hiukset, kiharat ja simmutkin kuin mamilla, alakerran raamilla. Äitinsä tullut, isän nenä ja suu, tosin tummemmat mutrit nyt jo laineilen olkapäille kihartuu. No Mervihän on aika paljon nuorempi, kun kummankin puolella on hiuslaatu aina ollut suorempi. Siitä tulikin Laura, Jenna, Elinora, Aleksandra, Jurvanen. Lienee useampi etunimi Turvasen, pienen ihmisen. Koko nimi on Laura, Jenna, Elinora, Aleksandra, Kamilla. Hiukset, kiharat ja simmutkin kuin mamilla, alakerran raamilla. Laura, Jenna, Elinora,
Laura, Jenna, Elli, Noora. Onko tullut koskaan laitettua jukeboksissa soimaan Leaving the Leavings? No, ihan varmaan, vaikka jukeboksissa olisi tullut laitettu, niin ihan varmasti ainakin omat kohdat tuntuu, että niin jokainen meidän ikäinen varmaan niin jossain vaiheessa on kuitenkin elänyt ja kokenut hetkiä, vaikka jossain kesällä sitten auringonlaskun aikaan kavereiden kanssa jossain istuskellessa, niin Jöstän ääntä kuunnellessa, että vaikka joku ei välttämättä ihan heti osaisi sanoa, että joo, että kuka on Jöstä Sundqvist, ihan varmaan, jos äänen kuulen, niin joo, kyllä mä tämän tiedän. Aivan. Että ihan varmaan se on vaikuttanut jokaisen elämään jollain tavalla. Usein käy niin, jos artisti kuolee, niin ihmiset haluaa kunnioittaa artistin muistoa ostamalla levyn, ja se näkyy myöskin albumilistoilla. Tässä on Suomen virallinen albumilista. Kamalia, kamalia, tansseja tanssii. Jöstä Sundqvistin pari viikon takainen kuolema leimaa tämän viikon Suomen albumilistaa, kun suomalaiset muistelevat lauluntekijän luontevimmalla mahdollisella tavalla, eli kuuntelemalla hänen musiikkiaan. Niinpä Top 40 palaa samanaikaisesti peräti 3 Leaving the Leavingsin levyä. Niistä ensimmäinen on Leavingsin vuonna 2001 julkaisema Torstai. 40 seuraavaa hittiä, eli seuraaja huippumenestyksekkäälle keskiviikolle, sille ensimmäiselle 40 hitin kokoelmalle. Viikon varsinaisista uutuuksista ensimmäinen on puolestaan Stadion Rockin kliseellä leikittelevä kohurokyhtyö The Darkness, joka tavoittelee kotimaassa Britanniassa jo albumilistan terävintä kärkeä. Suomessa The Darknessin listaura alkaa sieltä 34. Minä sinulle tehdä, jos saisin, sitä mitä silloin en kehtannut kysyäkään. Ja sitten on taas Jöstä Sundqvistin ja Leaving the Leavingsin vuoro. Alun perin vuonna 1997 julkaistu kokoelma Keskiviikko, 41 hittiä palasi alle 30 ja on nyt ollut Suomen Top 40 listalla yhteensä 125 viikkoa, eli lähes 2,5 vuotta. Viime viikon yllättäjä Suomen albumilistan top 20 oli suomalaisen elektronisen musiikin kehuttu suurnimi Pepe Deluxe, jonka toinen albumi nousi suoraan listan siellä 14. Vaikka fanit ovat löytäneet levykauppaan nopeasti, aivan koko kansan nimi Pepe ei vielä taida olla. Toisella viikolla levy romahtaa nimittäin viikon kovimpana putoajana 15 askelta alaspäin. If you can't wait the-